No niin, just loppu toi Kolumbia-Japanin peli, että oli kyllä semmonen peli, että ei olisi uskonut Japanista, että se vei 2-1 Kolumbian just hetki sitten ja tuli yllätys, se oli tosi yllätys, että Japani vei pelin ja kauhea lentsu meikäläisellä ympäri, on tässä kauhea nuha meikäläisellä nytte, hirveä nuha tässä ollut päällä koko päivän tänään ja nenä virraa siihen malliin. Ei tässä muuta voi kotio mennä sairasta, aivan hirveä olo, aivan hirveältä sen näkee naamasta. Meikäläisellä on naamakin sen näköinen, että... Ja täällä on vähän satanut vettä koko päivän, et en tiedä ukkostaa, jossakin vaiheessa voi ukkostaakin täällä. Ukkostaa! Ja kohta sataa varmasti vettä, että taas sen verran vettä, niin... Mä pyysin jo, että jos äite pääsis hakeen kaupasta, apteekista semmoista... joka niinku kuivattas ton nenän, ettei se vuoda kuin Niagaran putous. Joo, kun ei meikäläisellä ole niin, että jos se kerkii ja mä menen tästä sairastaan kotiin sitten. Menen tästä kotiin sairastaan. Ja tällaista. Oli pakko katsoa se peli loppuun tosta justiin. Kolumbia-peli. Ja tämmöstä, niin hyvin se... Hyvin se Japani sen vei sen pelin 2-1 Japani peliin ja... Ja tällaista, mitäs täällä muilla on mennyt, meikäläinen sairastaa ja yrittää täältä luikkia äkkiä kotiin. Onneksi mulla on tota... farkkutakkia päällä, niin ei tuu kylmä eikä tuu lentsu pahasti, eikä pääse pahasti lentsuun yllättäen. Yskästä mä oon selvinnyt, se on 5-5. Pääkotin flunssa vaan iskee pahasti päälle. Se on. Joo. Ja täällä tuulee, niin mä päivän tästä äkkiä kotiin. Ei, mutta